No niin, terve. Sehän olisi taas Antara-videon aika. Eli tässä videossa olisi tarkoitus tätä meikäläistä ympäröivää aluetta laittaa nyt kuntoon. Eli lähinnä tätä takaluukkua. Siellähän oli niitä kaikenlaisia outoja virityksiä, mitä kohta katsotaan, niin mä koitan nyt saada sen asian kuntoon. Aikaisemmilla videollahan mä oon tähän laittanut muun muassa sitä jäähdytyspuolta kuntoon. Huuhdeltiin jäähdytysjärjestelmä, laitettiin termaria sinne. Sitten on jakopää uusittu, on öljyt huuhdeltu, laitettu uudet sisään, on laitettu öljypohja sinne. Ja jos oot uusi kanavalla, niin sieltä löytyy soittolista, mistä nämä kaikki tämän auton jutut löytyy ja lisää tulee koko ajan, niin ei muuta kuin kanavaa kanssa tilaukseen, jos tämmöiset aiheet kiinnostaa. Mutta käydäänpä nyt sitten tämän kimppuun. Katsotaan se tilanne ensin täältä. Tässähän se näkyykin, ei voi olla huomaamatta. Tää on tosiaan nippuside, mikä tuolta välistä tulee ja sen on joku tuonne askarellut sillä lailla, että se tulee tuon lista ja luukun välistä tuolla lailla. En tiedä mitenkä tuonkin tuosta nätisti fiksaa. No ehkä se sieltä kauheasti näy, vaikka siihen reikä jäiskin, mutta joo. Syyhän tuolle tietysti on se, että se ei toimi se luukun normaali avaussysteemi, niin joku on keksinyt, että tuon vaihtoehtoinen viritys. Melkein tekisi mieli sanoa, että samalla vaivalla olisi varmaan korjannutkin, mutta katsotaan nyt, kun mä alan sitä tekemään, että onko se oikeasti näin. Sitten tosiaan tämä avausnappi täällä, niin ei tämäkään nyt aivan kauhean hyvältä näytä. Kyllä se nyt niinku, kyllä siellä tuo mikrokytkin on olemassa, mutta se kumisuoja on tästä lähtenyt kävelemään ja en tiedä sitten, onko tästä myöskin jotenkin muutakin lähtenyt kävelemään vai voisi ainakin vähän rankkaa ton piirilevyn elämä olla tuolla nyt, kun ei mitään suojausta ole ollut, niin voi olla, että se on jo dirt sitten tämäkin. Ajattelisin, että tämä paneeli tästä, tämä näin pitäisi saada varmaan pois. Siinä tapauksessa varmaan päästään tuota nappia vaihtamaan, niin mä voisin aloittaa nyt siitä. Esitellään tämä avaus tässä samalla, kun se on mennyt lukkoon, niin noin, ja sitten se aukeaa. Takalasin pyyhkiä en ole myöskään testannut, että toimiiko se. No joo, kyllähän tämän kanssa nyt kaikenmoista pientä laitettavaa tahtoo olla ja tämä nyt on tietysti tämmöinen huutokauppa-auto, mutta tälle ei ole edes mitään niin kuin kolarihistoriaa tai mitään tämmöistä niin kuin taustalla, mistä niitä olisi sitä yllätyksiä syntynyt. Että jos olisi vielä semmoista, niin sitten, voisi olla vielä isompia yllätyksiä. Mutta niitä ongelmia varten on onneksi Car Vertical ja tämä video on heidän kanssa kaupallisessa yhteistyössä tehty. Ja mulla on täällä nyt esimerkkiraportti tämmöisestä 330 Bemarista, dieselistä 2000 mallia, eli juuri tämmöisessä hyvässä nuorisoauto-iässä. Heti täältä huomataan, että matkamittarin osalta ja vahinkojen osalta löytyy jotakin huomioitavaa. Täällä on hämmentävän tunnistettavia nämä kuvat. Mä en nyt ihan kaikkia viitti näyttääkään, mutta otetaan nyt tuosta joku. Tuossa näyttää, että tämä on varmaan joku myyntikuva tuolta sitten nettiautosta tai jostain, mutta aivan kivan näköinen ollut tuossa. 20 vuonna sitten on huppista heijaa 150 tonnia kadonnut mittarista pois. Se on varmaan unohtunut sieltä jossakin kohtaa matkan varrelle sitten ja siitä on sitten taas menty eteenpäin ja oikeasti siellä on nyt sitten semmoinen 500 tonnia jo tässä kohtaa lasissa. Näköjään tässä hiljattain helmikuussa on taas omistaja vaihtunut tällä autolla, että Beamarin kutosdieselithän on tunnetusti lujia, mutta olisihan toi ehkä kuitenkin kiva tietää sitten, että mitä sillä oikeasti on päästelty. Mutta jos meinaat ostaa nuorisopemaria tai jotain muuta autoa, niin kannattaa käyttää Car Verticalia ja erinomaisen suositeltavaa on käyttää koodia VALEINSI, koska sillä lähtee 20% pois siitä raporttihinnasta ja se helpottaa myöskin näitä meikäläisen videoseikkailuja. Kiitokset Car Vertical ja Opel-hommat jatkuu. Mutta tossahan on toi niin kuin itse lukkolaite, sehän mulla on uusi. Täällä taustapuolella näkyy, että siihen on tosiaan toi oma sähkösolenoidi sitten, mikä sen avaa, niin voihan se vika olla vaikka siinä. Mä arvelisin, että mun pitää varmaan nyt tuolta lähteä ottamaan näitä ruuveja tai muttereita auki tuolta ja tuollakin taisi olla sitten jotakin, niin lähtisikö sillä sitten se paneeli sieltä toiselta puolelta irti? No, kokeillaan nyppiä sieltä. Ei, nämä on 8-millisiä eikä 10. Jaha. Tuo vaikutti pahalta. Oliko se kuitenkin vaan, että mulla ei ollut hylsy kunnolla vai pyörikö se oikeasti tyhjää? Kyllä se vähän pyörii tyhjää. Pistä heijaa. Tuota pitää nyt yhtä vähän katsella, että tuolla oli semmonen, että tuo ei halunnut lähteä irti. Katsotaan, jos mä saisin kiinni tuosta päästä vähän, jos se sitten lähtisi. Laitetaan nyt sinne pieni ruiskaus tuosta ensin. Saisiko se, jos siihen ottaisi ihan näillä vihreillä tuosta kiinni ja koittaisi sitten kääntää. Nyt se ehkä lähti. Joo, lähti se varmaan nyt liikkeelle. On vähän epäkiitollinen paikka. Kädet puutuu. No sain mä sen siitä lopulta sentään irti. Eli siellä oli vielä... Siinä on muovinastat sitten vielä
tuossa ylhäällä noin 3, mitkä piti sitä kiinni. Nuo, sitten kun saatiin tuo kaikista kiusallisinkin, niin tuo se oli niin irti sieltä. Niin. Kyllä se sieltä tuli. Siinä on rekkarikilven valot ja sitten tosiaan täältä tulee nyt sitten se nappula tuosta läpiviennistä ja valojen läpivienti näyttäisi olevan tuossa. Täällä näytti myös pikkasen olevan ruostetta, eli nämä alakulmat täällä, niin niistä on päässyt hinkkaamaan maalia puhki, että nuo nyt voisi periaatteessa tässä samalla siistiä, sitten pitää vaan hakea tuota väriä. Mä irrotin näiden liittimet tuolta toiselta puolelta, niin voisi ainakin väliaikaisesti ottaa se nyt pois tästä tämä koko systeemi. Ei ole sitten tiellä, niin eipä tämä tule täältä näin vaan. Näin, niin saadaan tämä koko pulikka tästä edestä pois. Tähän olisi muuten siisti, kun tekisi semmoisen valeinsinöörin logon tähän. Kyllä pitäisi se 3D-printeri ostaa. No, tässä mulla olisi nämä uudet pulikat tänne sitten, niin kokeillaanko ensin tätä nappulaa, että voisiko olla niin hauska, että pelkästään tämän vaihtamalla alkaisi toimia. Se olisi kyllä aika koomista jo, mutta kokeillaan sitä ensin. Voihan olla, että kumpikaan näistä ei vielä ratkaista tätä ongelmaa. Se voi olla tosiaan, niin kuin moni siellä kommenteissakin on aiemmin laittanut, että voi olla ihan hyvin johtosarjaongelma myöskin, niin sitä me emme vielä tiedä, mutta tämähän on helppo testata, kun tämä vaan laitetaan tänne johonkin oikeaan paikkaan. Niin se oli tuossa vissiin. Näin. Eikä. Kuulitteko? Jotakin rupesi nimittäin tapahtumaan. Että jos tässä on oikeasti niin kuin vaan tuosta napista ollut tämä homma kiinni ja joku on jaksanut tuon niin kuin nippusiteenkin tuohon viritellä, niin kyllä mä sanon, että kyllä on sen sortin kyläseppä-meininkiä, että olisiko kannattanut ehkä niin kuin käyttää se muutama euro ja saman verran aikaa ja olisi vaihtanut tuon kytkimen tuohon, niin en tiedä. Mä olisin ehkä tehnyt niin. Pannaan tämä nyt tänne oikealle puolelle, niin saadaan testata, että ihanko oikeasti voisi tämä luukkukin aueta sitten vai onko se niin, että tämä ei vielä koko ongelmaa ratkaise. Selvitetään asia. Mä jo tähän tuon kummitutinkin paikallensa nuon. Ja tämä saa vielä olla tässä, jos sitä vaikka tarvitaan. Eli tämä johto tulee nyt täältä, niin tossa oli sille paikka, niin pukataan se siihen kiinni ja päästään testaamaan. No niin, kyllä kuulkaas, tämä on nyt jännittävää. Tää on nyt vähän tällainen, no se ei ole ihan kunnolla vielä lukossa, kokeillaan lähtisikö se tosta nyt. Mutta ei se kuitenkaan tosiaan vielä tästä nouse, niin pistetäänpäs kunnolla lukkoon. Nyt se on ihan kiinni ja hei! Olipas tämmönen aivan luvattoman helppoa. Tämä oli aivan liian helppoa. Pistä sähköpostia tai kommenttia, jos tarvit tämmöisen Antaran lukko-osan, koska tää jää nyt ihan ylimääräiseksi. Ei tämmöisen kummempi ole kuin tuokaan samalla lailla kulunut. On tämäkin, niin turha vaihtaa edes huvin vuoksi tuohon. Mutta sekin olisi ollut hauskaa, jos mä olisin pelkästään tämän vaihtanut, koska mä ehkä kyllä vähän oletin, että se vika voisi olla tässä. Niin. Tuon kytkin ehkä olisi voinut olla helppo mitatakin, että onko se rikki, mutta kun ei näitä kumpikaan osa kauhean kalliita ollut, niin ajan säästämiseksi tilasin sitten molemmat, mutta tämä jäi nyt sitten ihan turhaksi, että tämmöistä se auton korjaaminen joskus on, kuulkaa, että on niin mukavaa ja helppoa, että en oikein tiedä kuinka päin olisi, että kun nuo vaan sormia napsauttaa, kuten tosi huonosti napsuu näillä hanskoilla, niin kaikki tulee kuntoon ihan tosta vaan. On helppoa. Suosittelen lämpimästi autoharrastusta. Se on semmoista niinku lähes joogaan verrattavaa, niinku hermostoa rauhoittavaa ja jotenkin niinku vie sut niinku uusille leveleille yleensä, niin se on just tällaista aina. Tuollakin on pikkasen tuosta ruosterepöä, että pitää ottaa sekin sieltä sitten pois. Mutta nyt mun pitää poistaa kyllä tämä sluibare täältä. Se on nyt turha. Noin, sinne jää vaan tuo kaunis reikä muistoksi. Ehkä siihen voi laittaa jonkun liimatäpän. Ilmainen nippuside muuten mulle. Profit. No mä aloin sitten työstämään ruosteista kohtaa tuolla Dremelillä ja tommosella pienellä teräsharjalaikalla sitten, jolla sai aika nätisti kyllä tosi tarkasti tehtyä tuota hommaa, niin ei toi kyllä mitään kauhean nopeata touhua ole, mutta tosiaan tarkkaa oli, että ei kauheasti ylimääräistä lähtenyt siitä sitten ympäristöstä pois.
Sitten kun olin mielestäni saanut siitä irti sen, mitä tuolla irtoaa, niin laitoin taas sitä fosforihappoa sinne, niin saa sillä muunnettua sen lopun ruosteen, mitä siellä koloissa on, niin sitten semmoiseksi vähemmän haitalliseksi ja sen jälkeen sitten pääsee laittaa jotakin maalia päälle. No niin, linnut pihalla sanoo titityy ja niin sanoo tämä Opelikin, kun mä nostin sen tähän ylös nyt sitten. Ajattelin, että kun mä tässä nyt lutraan näitä fosforihappoja tuonne, niin samalla voisin sitten katsoa ne takakoiranluut kuntoon. Niin kurkataanko tuonne auton alle, niin näette miltä se tilanne siellä näyttää. Ei näytä hyvältä. No niin, tuolla näkyy se parempi näistä kahdesta koiranluusta ja tässä tapauksessa se parempi tarkoittaa, että se on aivan loppu. Ei ole siisti. No ei ole. Ei ole kovin siisti. No jos tuo olisi parempi, niin mitä se huonompi sitten niin tarkoittaa? No, kattokaas. No se tarkoittaa sitä, että se on tuossa. Tai siis se, mitä siitä on jäljellä. Eli tämä. Ja tuo mutteri toisessa päässä. Eli tästä puuttuu se kepakko. Eli suurin osa tuosta koiranluusta on jossakin aivan muualla kuin täällä autossa. Ei ole aivan optimaalista. No, kyllä mä ne sieltä pois nyt sain, mutta totta kai pieni tappelu aina aiheeseen liittyy. Kattokas nyt. Eli joo, tämä on se oikeanpuolimmainen. Tämä pää oli siellä tukivarressa kiinni ja tuo nivel oli sitten niinku tuolla johonkin. Ja tässä on sitten kaikki, mitä siitä kuskinpuoleisesta oli jäljellä. Eli periaatteessa tuo pallo ja sitten niinku sen kiinnitysosa. Ei tuota kepakkoa ollenkaan. No joo, se oli näköjään tämmöistä. Mutta nyt sitten vaan tosiaan tuohon kiinnittämään sitten uutta tilalle. No joo, täällä olisi sitten tämä uusi osa. Nämä on näitä Merz-autotaileja. Semmonen juttu, että mun pitää vähän oikein miettiä, että miten tämä tulee tuonne. Nyt kun nuo vanhat oli niin risat, niin niihin ei oikein kauheasti pysty vertaamaan. Mä näytän teille. Tässä on nyt semmonen juttu, että tosiaan tässä on tämä itse kepakko. Mutta sitten siinä tulee kaksi tällaista puslasettia tavallaansa, niin onko se nyt sitten niin, että niinku tavallaan tohon, tulisiko tohon niinku sitten yksi ja tuleeko sitten niin, että sitten tukivarsi väliin ja sitten tämä toinen tulisi tänne ja sitten mutteri tohon. Olisiko se niin? Ei tule kauheasti jää niinku tavaraa väliin kyllä, mutta kyllä mä ajattelin, että näin se on. No niin, sielläpä näkyy tuo uusi ja uljas koiran luu nyt sitten paikallansa. Eli joo, tonne tosiaan laitoin noin ihme kumipuslat tonne molemmin puolin alatukivartta ja jostakin löysin, että 15 Nm olisi se momentti, niin kauan kiristin, että tuli se ja aika littanaksi ne meni, mutta ehkä se niin on tarkoitettu kuin sitten. Näytetään toinenkin puoli, että en huijaa, niin kyllä sekin on vaihdettu. No niin, jonkin sortin eskaloitumista täällä on taas tapahtunut, mutta katsotaanpa ensin tuota takaluukkua nyt kuitenkin. Eli näitähän mä tuossa hapottelin näitä kulmia täältä nyt sitten, eli tuossa on tuo toinen ja tosiaan kun siellä on se fosforihappo vaikuttanut ja mä näytin sille vähän kuumalmapuhallintakin välillä, niin se kiihdyttää sitä reaktiota, niin nyt se on aika hyvin saanut sen ruosteen sieltä syötyä ja on jäänyt toi tämmönen musta, onko se sitten fosfatoitunut pinta tuo mikä siinä on ja se on jonkinlainen myöskin ruosteen suoja sitten, mutta tähän laitetaan sitten seuraavaksi maalia toki päälle. Mä tein sillä lailla, että mä myöskin hapotin täältä tätä yläreunaa. Sieltä mä en oo hionnut mitään pois, mutta siellä oli sellaista, katsotaan näkyykö, jos mä zoomaan. Tuosta sitä vähän alkaa näkymään, eli tuollaista röpöä siellä oli, että siihen oli, en tiedä mitenkä siihen oli tosiaan tullut, no tietysti siitä sen muovipaneelin yläreunasta, niin kun siellä on ollut likaa välissä ja se on sitten tehnyt pieniä reikiä tuohon maalipintaan ja pieniä ruostepisteitä siellä oli, niin en hionnut mitään pois, vaan hapotin tuohon päälle suoraan, niin katsotaan mitä siitä tulee. Piti toki keksiä jotakin oheistoimintaa tässä samalla kun nuo tuossa kuivuu, niin päätin mennä tuonne auton alle sitten, koska siellä olisi nyt se pakoputken joustoliitin semmonen, minkä on havainnut, että se oli aika huono ja se vähän vuoti sieltä kyllä ja sitten kun sitä vähän siinä ronklasin viimeksi, kun tuota öljypohjaa vaihdoin, niin sitten se varsinkin rupesi vuotamaan, niin sille pitää nyt sitten tehdä jotain. Ja senpä takia mulla on täällä äänenvaimelin maassa ja jos katsotaan tuonne kauemmaksi, niin mä oon pudottanut koko pakoputken alas. Eli tuossa on toi takapönttö tuossa ja tuolla näkyy keskipönttö tuolla keskellä. Täällä keulassa tuossa näkyy toi
happianturi sitten tuolla ja tuossa on sitten se vaha, missä mainitaan, eli toi joustoliitin tuossa putkessa, toi täytyy vaihtaa. Ja mä yritin lähteä sillä, että mä irrottaisin tuon laipan tuosta katalysaattorista, mutta noi mutterit on niin kauheassa kunnossa, ei niistä ole oikein enää mitään jäljellä, niin siinä tulee vaan lisää ongelmia, jos mä yritän niitä irrottaa, niin niitä joutuisi leikkaamaan ja poraamaan ja laittamaan uudet pultit tuohon ja hajoaa pian tuo koko laippakin tuosta, niin mä totesin, että se on vaan helpointa pudottaa tämä koko putki alas, niin sitten mä saan leikellä tuon jouston tuosta pois ja hitsata siihen uuden tilalle. Se olisi sitten huomisen hommia se. No niin, olihan siinä pientä askartelun makua, että sai sen putken tuolta kiskottua alas ja tuonne pihalle, koska edelleenkin hitsaushommat täällä tapahtuu pihalla eikä täällä tallissa, niin nyt on onneksi kiva aurinkoinen keli ja lämmintä, niin ei haittaa. Mutta joo, valtavasti niitä kumiripustuksia oli siinä putkessa ja kaikki kaivasi vähän liukastusta, että niitä sai sitten sieltä nypättyä irti niistä tapeistansa, mutta tuli vaan ehjänä, vaikka tuo putki on vähän niin kuin jo osittain jostakin vähän huononkin näköinen, niin mitään ei hajonnut. Ehkä. Nyt sitten uutta jousto-osaa sinne ja koitetaan vähän muutenkin ehkä parannella tuota putkea sitten niin kuin tuon pinnan osalta. No niin, siinä se nyt sitten on viriteltynä valmiiksi ja on iso tämä takapönttö kyllä tää viimeinen. Tuo välipönttö, mitähän tuolla on jotakin, pitääkö tuosta jotakin vähän parannella, katsotaan nyt. Ja täällä tosiaan. Tämän takia mä en lähtenyt tätä liitosta aukomaan, eli tuo on ihan pyöreä toi mutteri tosta. Ja tuo on melkein yhtä paha tuo toinenkin, mutta ei aivan. Tuo on sitten tää itse pääpahis. No, nyt kun mä sain tämän putken tänne pihalle, niin näytti siltä, että se varmaan hetken aikaa tässä on mulla pihalla, niin mä ajattelin, että mä samalla laitan tähänkin tätä fosforihappoa, niin saa sitä pintaruostetta tästä sitten pois pikkasen, niin ehkä se antaa tälle vähän lisää elinaikaa sitten. Sitten vaan sovittelemaan tuota uutta joustopalaa tuohon vanhan paikalle ja siitä sai siinä hetken aikaa ihmetellä, että lopputulema olisi sitten se, että ei tarvitse kovin montaa kertaa leikellä ja hitsailla, että tulisi niin kuin oikein kokoinen palautettua tuosta välistä pois niin, että sinne tulee sitten kaikki tarvittava väliin ja pysyy vielä putki saman mittaisena mitä se olikin. Sitten kun oli riittävästi haaveiltu ja mittailtu, niin ei muuta kuin leikkuutyökalut käteen ja siitä leikkaamaan palaa irti. Välillä vähän puukkosahakin tarvittiin, että sai leikattua tuon loppupalan tuolta järkevästi pois ja siinä oli vähän semmoinenkin haaste, että justiin toi putken ripustuskoukku oli tuossa leikkauskohdassa ja mun piti saada se jäämään tuohon niin kuin oikealle puolelle tuota putkea, eli siis ei irti tuon joustopalan kanssa, vaan tuohon niin kuin muuhun putkeen ja vielä niin kuin oikeassa asennossa, niin mun piti se hitsata siihen niin kuin aikaisessa vaiheessa kiinni, että sen paikka ei mitenkään muutu, ettei se mene vinoon siinä. Sitten tietysti hitsillä täppäilemään tuota joustopalaa tuohon kiinni tuohon putkeen ja vähitellen siitä sitten kunnon saumaksi sitten laajentamaan. Eikö tullut kuulkaa aivan nättiä? Pari tuommoista katkosta siinä on tossa, missä on lopettanut, kun on pitänyt vähän pyöritellä osia, mutta mun mielestä aika hyvää saumaa jopa mun tekemäksi. No, kun tuo putki nyt tuossa oli ollut ja ruostelitkut oli siinä aikansa saanut vaikuttaa, niin kyllä mun piti saada siihen sitten vähän maaleekin laittaa päälle, niin kaivelin tuolta jotakin mustaa väriä, niin pistetään siitä nätin näköiseksi toi putki, niin on ainakin sitten komia päälle päin. Hoho, mä sain onneksi perheen nuorisojäsenen avuksi, niin saatiin toi putki kohtuukivuttomasti tonne auton alle, mutta ei se nyt siltikään aivan helppoa ollut, että mä peruutin tuonne itse edeltä tuonne sen putken toisen pään kanssa sen ison vaimentimen kerran ja sitten tytär pökkäsi täältä sitten tätä toista päätä sinne tulemaan, niin kyllä se aika hyvin meni ja sitten hän oli mulla apuna tuolla takana vielä, niin saatiin se takapönttö paikalleen, niin nyt se näyttää tältä. Eli sielläpä tuo nyt roikkuu ja onhan se tyylikkään musta. Kaukaa voisi luulla, että on aivan uusi tuliterä, joku hieno putki, mutta ei se näin ole, mutta
kyllä sillä nyt varmaan elinaikaa on taas pikkasen enemmän kuin mitä olisi ollut ilman tätä kaikkea askartelua. Mutta niin kuin näkyy, niin tuosta puuttuu toki se keulapala, mikä tulee tuolta pakosarjalta, mutta se tulee sillä klemmarilla sitten tuohon kiinni, niin mä pystyn nyt sitten vähän tuota kiertoa säätämään ja vähän sitä syvyyttäkin sitten, että se tulisi kohdalleensa, niin sen takia laitoin siihen sen jatkopalan ja klemmarit sitten. No, katsotaan miten saan tuonne sitten pujoteltua. Alkaas kuulkaa olemaan Opelissa putki paikallansa, niin katsotaanpas nyt miltä se näyttää. Tuolta se koneelta normaalisti lähtöä, siinä ei ole muuta eroa muuta kuin, että se on nyt musta. Mutta tossa näkyy nyt noin klemmarit sitten. Täytyy olla niin, että tää on lounas ja tuo on päivällinen, koska tässä on tämä välipala välissä. No joo, mutta siinä se on noilla klemmareilla nyt kiinni ja toivotaan, että nuo pitää nuo liitokset nyt sitten, koska jos ne ei pidä, niin sitten mun pitää varmaan no voimme koittaa panna sitäkin tahnaa väliin, kun nyt en laittanut, mutta sitten toinen on se, että pudottaa koko putki ja sitten hitsata se kiinni tuohon, niin sitten se ainakin pitää. Toivotaan myös, että nyt kun tuo joustoliitos on tuossa, niin nuo mun hitsaukset sen osalta pitää. Mun mielestä ne näytti ihan hyvältä. Ne mun mielestä näytti osittain jopa parhaalta hitsaukselta, mitä on ikinä tehnyt. Tarinahan luonnollisesti jatkuu tuonne noin. Siellä on kaikki kumiripustukset saatu nyt sitten kiinni sinne, niin ei kai sitten muuta kuin kokeilla. No eipäs kokeiltukaan aivan vielä. Tai koitin kyllä kääntää avaimesta, mutta kuuluu vaan naps. No, akkuhan sieltä oli päässyt tyhjenemään. Tuo on vähän huono. Kyllä sillä kerran tai kaksi starttaa, mutta nyt on vissiin sen verran tässä siirrelty autoa, että eipä jaksanut enää sitten. Ja voi olla, että se oli siinä värkkäilessä tuo akku kiinni, niin mulla on varmaan jotain sisävaloja tai jotakin siellä palannut sitten, mutta nyt se on latauksessa. Laitoin tuon CT:kin tuohon askartelemaan ja mä antaa sen askarrella. Ja sitten kun laitoin sen, mä panin sen ensin tuohon hiekkasäkin päälle, niin jotenkin sain joku viilon siihen kylkeen, niin mulla on sitten hiekkaa tuon verran tuolla lattialla, ennen kuin sain sitten teipattua tuosta. No niin, nyt kone hörsköttää, mutta se mokoma yrittää vuotaa tuosta etummaisesta liitoksesta. Pitää varmaan koittaa vähän siirtää tuota klemmaria pikkasen tonne taaksepäin, jos se auttaisi. Joo, koitetaan nyt sitä vielä. No eihän sitä noilla klemmarilla saanut pysymään, että mä sitten hitsasin umpehen ympäriinsä tuon palan, niin sitten rupesi kummasti kaasut pysymään sisäpuolella. Alkaa olla vähän sellaiset merkit ilmassa, että nyt kannattaa tältä iltaa ruveta lopettelemaan.